on tänään täällä tämmönen drinkki, mitä mä en kyllä varmaan muista juoda, koska tää on aika puhepainotteinen video, mutta mä ostin tän Kaaren Prismasta. Mä otin sushia sieltä Itsudemon pisteeltä, sushibuffettipisteeltä ja siellä oli tämmönen G-Forest Sparkling Water, Zero Sugar, Zero Calories, White Peach. Tää kuulostaa tältä, koska tää on vähän jäässä. Mulla on, tää nyt menee heti off topickiin, mutta siis pölötetään nyt eka jotkut kuulumiset. Mulla on parveke tossa, toi ovi tuolla, toi on parvekkeen ovi. Joten mä voin pitää siellä kaikki mun drinkit. Wow, kuulostipa alkoholiselta. Mut siis vedet ja tämmöset niin kauan kun ne ei jäädy. Eli tääkin oli siellä vähän viilentymässä. Mutta tosiaan mä otan pienen huikan ja aloitetaan. No, päivän teema on nyt siis pidemmittä puheitta tää kyselylomake-juttu, minkä mä linkkasin teille, minkä mä tein teille, tällainen nimetön ja yhteystiedoton kyselylomake, mihin te pystytte laittamaan teidän mielipiteitä tai jotain sanottavaa, kommentoitavaa, kysyttävää, ihan mitä te halusitte vaan sanoa mulle anonyymisti. Niin mä oon nyt päässyt siihen tulokseen, että kukaan ei enää enempää kommentoi ja mä voin tehdä tämän videon nyt ilman, että kenenkään kommenttia lukematta. Ja tää kamera ei nyt fokusaa muun, ihan sama. Mä ajattelin, että mulla on siis täällä 29 näitä, eli tässä voi mennä sitten jonkun verran aikaa. Te sitten tiedätte kuinka kauan tässä meni, kun tää video tulee ulos. Mut mulla on 29 kysymystä täällä suoraan. Ja sitten on vielä 14 toinen mielipide kautta kysymys epäkollinen vastauksia. Eli täällä on melkein niin kuin, melkein 50 näitä. No ei ihan, mutta melkein. Tuolla on muuten nöpö. Se on se kattoo nyt näköjään tätä mun videon tekemistä ja sairaan sepä. Ai, kattokaa. Se nukkuu tuolla mun sängyllä välillä aina. Tervehtikää häntä sinne. Moikka nöpö. Okei, aloitetaanko siis? Eli te kysyitte kautta kerrotte mielipiteenne ja nyt mä kerron sen ja vastaan siihen. Mahdollisesti vastaan. Aloitetaan. Monesti aloittelevien artistien videot toimii paremmin. Smiley. Sitten kun laitteet ja laatu paranee ja hommasta tulee ns. Ammattimaisempaa, niin jotenkin niistä videoista ei saa enää samaa fiilistä. Ootko samaa vai eri mieltä? Mä oon oikeastaan joo. Mulla on yksi tosi haikea muisto siitä, kun mä löysin itse Suomi ASMR:n. Se muisto menee niin, että oli semmonen kanava kuin, oliko se joku ASMR Sara tai Sara ASMR, sellainen tosi nuori tekijä, joka teki kaikki jotain isosisko roleplayta ja mä muistan, hänellä oli sellainen video, kun hän oli ulkona ja hän rapsutteli jotain heinähattua ja kiviä ja hän just teki niitä mun mielestä kännykällä ja jollain edullisemmalla mikillä muistaakseni. Ja sitten joku päivä hän vaan niinku tyhjensi kanavansa ja tosiaan poisti videot ja vaihtoi kanavan nimeksi jonkun näppäimistöspämmin. Naurattaa toi nöpä. Voi ei. Niin hän just teki vähän niinku luonnollisemmalla laadulla ilman, että oli mitään ammattimaisia välineitä. Ja mä edelleen muistan sen kanavan ja on aina silleen, että vitsi kun se lopetti. Että se oli jotenkin niin rentouttava se sellainen tosi aloittelijamainen viba siinä videolla, niillä videoilla aina. Sitten täällä tulee seuraava kommentti. Saksiäänet on parhaita. Apua, mulla on sakset tässä. Mun kynsisakset. Tää ei
siis ole mikään niinku te pyysitte triggereitä ja mä teen, mut tässä nyt on saksiääni, onks mulla mitään leikattavaa? Mulla on täällä Fatserin. Apua, tuleeko tästä hirveän epämukavia muoviääniä? Eihän tää kuulostaa enää saksiääneltä. Anyway, saksiäänet on parhaita. Terveisiin joku. Ja joo, ne jotenkin oli silleen alku ASMR triggeriä. Nyt kukaan ei enää tee sitä, kun se on tehty miljoona kertaa. Vai ei? Sitten joku sanoo, sanojen liiallinen toistaminen on omasta mielestäni vähän ärsyttävää. Eri asia kuitenkin, jos sana on oikeasti tosi tingli ja sen sanoo pari kertaa. Esimerkkinä ärsyttävästä toistelusta on, kun ASMR-artisti tervehtii ihan liian monta kertaa toistamalla aika hello. Joo, mä oon huomannut, että tää on sellainen, musta tuntuu, että joku on tän joskus aloittanut ja kaikki ASMR-artistit, tai no ei kaikki tietenkään, mutta tosi moni on sitten tehnyt oman versionsa tästä. Ja mä oon yrittänyt pitää tän lyhyenä sanomalla vaan, että niinku moikku moi kaikki kaverit taas. En mä tiedä, musta tuntuu, että mä ite unohtaisin sen, jos se olisi mikään pidempi ja sellainen toistelevampi. Mä ite mä itse tää niinku mitenkään kismitä, mutta mä oon kuullut tosi paljon. Ja mä ymmärrän ton mielipiteen ihan niinku järkeen käypänä. Sitten tulee joku ihana kommentti. Rakastan sun ASMR-videoita, oot paras ja sun videoita on niin kiva katsoa. Teet laajasti erilaisia videoita ja sussa on semmonen ihana energia. Sun videot piristää, oot mahtava. Kiitos, että jaksat tehdä näitä videoita meille, etkä ole lopettanut niin kuin moni ASMR-artisti. Joo, kiitos ensinnäkin ihan super ihanasti nätisti kirjoitettu musta. Oikein paljon kiitoksia. Mä oon erittäin iloinen, että musta tulee tämmönen energia. Mä oon ite kokenut siis sen, että mä niinku oon kasvanut internetissä. Eli mulla on ehkä sellainen tavallaan jotenkin luonnollinen fiilis tähän netissä esiintymiseen ja netissä puhumiseen, että mä koen, että niin kauan kuin mun tää NS-työ on sitä, että mä puhun muiden niin käyttäjänimen takana olevien ihmisten kanssa täällä internetissä, niin se on sellaista niin kuin, työtä, mistä mä tykkään itse niin kuin tehdä. Ja musta tuntuu aina, että on kiva niin kuin jakaa juttuja muille. Tässä niin kuin, mä niin kuin opettajaksikin itse tässä kouluttautumassa. Eli mulla on selkeästi joku semmonen tavallaan jakamisen halu. Sellainen luonnollinen drive tähän. Kiitoksia. Aivan supernätisti sanottu tosiaan. Ja mä en oo todellakaan lopettamassa, että mulla on nytkin, kun mulla tulee tää muutto, niin mä oon vaan miettinyt sitä, kuinka paljon rauhaa mä saan tehdä näitä ASMR-videoita. Ai pitsi sentään, mä oon niin onnellinen siitä. Sitten täällä joku sanoo, tykkään sun mikkiin kohdistuvista ASMR-videoista. Ne on hyviä. Kiitos. Mun pitäisi tehdä niitä lisää. Mä hankin nää mikin suojat ja nyt mä oon tehnyt näille joku pari videoa. Vähänkö floppi? No eikä oo floppi. Mä mietin just, että mä katsoin Niina Lillin yhtä mic scratching video sellaista, missä oli ne, kun hän tekee haarukalla siihen toiseen, ei tähän vaan siihen toiseen mikin suojaan niin kun haarukkarapsutusta. Ja se oli niin hyvän kuulosta ja mä mietin kun jo silloin kun mä näin sen video ekaa kertaa, että vitsi kun mäkin haluaisin tehdä tollasia. Ei tietenkään täysin samaa, en mä mikään copycat oo, mutta just sellasia niin kun mikin suojatrikkereitä, koska mä ite rakastan niitä ja jotenkin mä sit unohin ne. En mä tiedä. Mut joo, pitäis tehdä lisää. Sitten tulee joku mainoksiin liittyvä kommentti seuraavaksi. Ärsyttää, kun jossain videossa äänet on niin hiljaisella, että sitten kun esim. Video loppuu, niin sit pamahtaa joku lauta.com mainostaa siinä tälle. Jep, ja tää on vielä pahempi.
isompi nyt, koska jos te ette ole vielä olleet ajan tasalla tässä, niin YouTube päätti, että meiltä tekijöiltä vedetään nyt kokonaan tää vaikutusvalta pois siihen, mistä kohtaa me halutaan meidän mainokset, paitsi että me voidaan päättää, että onks niitä siinä keskellä vai ei. Eli jos te näette, että jollain on niitä siinä keskellä ja silloin yli 1000 tilaajaa, niin se on sen tekijän oma päätös. Ja mikäli te haluatte, mä en itse nyt kannusta tietenkään ketään boikotoimaan ketään ihmistä henkilökohtaisesti, mutta jos te ette halua, että joku tekee niin, että laittaa ne mainokset siihen keskelle, niin kommentoikaa asiaa tai sitten vaan niin kun sanokaa, että joo, mä en katso sun videoita enää, jos sä teet näin, että tää on nyt genren väärinymmärrystä ja jos haluat rahaa, niin kannattaa mennä johonkin palkkatöihin, koska joo, mun oma mielipidehän on se, että tää on ihmisten avuksi tää genre ja musta on vähän tyhmää, että ihmisiä pidetään niin tyhmänä, että joo, ei sillä ole mitään väliä, että me laitetaan ne mainokset sinne keskelle, että ihmiset katsoo kuitenkin tai että ihmiset katsoo tietokoneella ja niillä on adblockit kuitenkin, ei, vaan jos tää on nimenomaan niin kun rentoutus ja ihmisten rentoutus niin kun keskeistä tää genre, niin ketään katsoja ei pitäisi pitää niin tyhmänä, että niin kun ajattelee, että ei sille ole mitään väliä, että mihin nämä mainokset laittaa. Mut joo, toi on vaan mun oma mielipide. Vähän kärkäs, mutta mitä mä voin sanoa. Sitten joku kysyy, että mikä sä sut kiinnostamaan kautta aloittamaan itse ASMR-videoiden tekemisen. Mä ite katoin niitä ja sitten mä mietin, kun mulla ei ollut sillä hetkellä 2015-2016 oikein mitään sellaista, mitä mä haluaisin tehdä mun elämällä. Niin sit mä mietin, että kun siihen aikaan tää oli sellainen nouseva trendi, että jos olisi halunnut tehdä tosi suositun kanavan, niin olisi varmaan kannattanut herää silleen joku kaunis 2015-vuotinen aamu silleen, hei nyt tänään mä teen ASMR-kanavan, eikä silloin joskus 2020, kun mä tein tän. Ei sillä, kyllähän näin edelleen kasvaa, mutta me ollaan nyt kollektiivisesti pari muun ASMR-artistin kanssa pohdittu ainakin vuoden ajan, niin kun mä oon keskustellut eri ihmisten kanssa, että tuntuu siltä, että nämä on koko ajan laskussa, vaan nämä katsojaluvut ja yleinen tää on ASMR-skennetys täällä YouTuben puolella. Et mä en tiedä, onko tästä tullut ihan TikTok-genre tai onko ihmiset vaan kyllästynyt tähän ja löytänyt vaikka jotain ammattiapua uniongelmiin. Mä kiinnostuin tästä itse silloin just ennen kuin tästä tuli tosi trendikästä. Ja mä aloitin tän vähän sen jälkeen, mutta mä en oo katsonut ollenkaan, että kyllä mä tästä saan aina jonkun verran rahaa välillä, mutta se mitä mä saan eniten on tekemisen iloa, kun mä teen teille. Ja kun mä tavallaan saan sitten just tätä, että te tykkäätte ja kerrotte mulle, että te tykkäätte ja että auttaa ja näin. Sitten tulee pitkä kommentti taas. Mä tässä välissä diskleemaan, että jos tää menee ihan sikapitkäksi tää video, niin mä saatan tehdä tän kahdesosassa. Oikeastaan joo, mä taidan. Saattaa olla, että mä teen nämä ykkösvastaukset ja sitten nämä kakkosvastaukset. Että, mä sanon nyt jo sitten, että on osa 1, jonka varmaan näette sitten otsikostakin. Okei. Eli jos sun kommentti ei tule tällä videolla, se tulee sitten seuraavalla. Okei. Sitten tosiaan tää seuraava. Tykkään ASMR:stä, kuuntelen melkein joka päivä videoita ja nukahdan niihin, mutta inhoan syömis- ja suuääniä yli kaiken. Kaikki muu ASMR toimii mulle erinomaisesti, mutta tää skene saa mun aivot reipäämään raivosta. Enkä sitä kuinka se voi rentouttaa hymiä. Jos johonkin perusvideon on laitettu syömis- tai suuääniä, eikä sitä ole esittelyssä mainittu, niin vaihdan videon saman tien. Kärsiiköhän joku muukin tästä ilmiöstä? Ja hymiöitä. Aivan varmasti. Siis tosiaan mä uskon ainakin, että
syömissäännöt on just se, että sä joko tykkäät niistä tai et tykkää niistä, että pienin määrä ihmisiä on se, ketä ei vaan niinku kiinnosta. Et aivan varmasti et oo yksin tämänkaan. Mä oon ite tosi ASMR-moniruokainen, eli mua ei henkilökohtaisesti nimenomaan haittaa, että mä en katso myöskään syömisvideoita, paitsi jos ne on mun tilaamien kanavien syömisvideoita, koska mä yleensä katson mun tilaamilta kanavilta kaikki videot, koska mä en tilaa ehkä hirveän montaa periaatteessa, koska mä tilaan lähinnä suomalaisia vaan. Oi kattokaa, minkä söpö siellä on. Söpö. Mut joo, eli tää on mun mielipide oli yleisesti vaan, että aivan varmaan joku muukin kärsii tän ongelman parissa. Ja mä ite toivon ja yritän muistaa, että jos on jotain syömistä, niin mä mainitsen videolla. Tai siinä niin kun alussa. Seuraavaksi tuleekin pitkä taas kysymys. Ja mä luulen, että tähän tulee myös pitkä vastaus. Minua kiinnostaa, miten olet pohtinut suhdettasi jakamiesi asioiden määrään. Itse olen todella utelias ihminen ja pidän erityisesti kuulumisvideoista, Q&A-videoista ja ylipäätään sellaisista videoista, joissa puhutaan ihan tavallisista arjen asioista. Tällaiset paljastavat kuitenkin aina jotain myös tekijästä itsestään. Epäilyttääkö koskaan, kuinka paljon uskaltaa jakaa internettiin kaikkien nähtäväksi? Mä nyt yritän muistaa oikein potkia tuolta mun mielen jostain nurkista, että onks mulla ollut ikinä sellaista, että ei juman kautta mitä on tullut sanottua tuolla netissä. Ei ainakaan mun ASMR-kanavan suhteen. Mä oon jotenkin tosi sellainen, on niitä, jotka ei kerro itsestään mitään, on niitä, ketkä kertoo kun kysytään, ja sitten on niitä, jotka kertoo kaiken kysyttäjät, ja mä oon todennäköisesti just se. Ja mä koen, että siinä on sellainen yksi pikku juttu, että jos tää kamerakin auttaisi mua nyt näkymään täällä videolla, niin se olisi tosi kiva. Musta tuntuu, että se auttaa tavallaan siinä, että jos sä kerrot kaiken, niin sit vaan ne, ketä oikeasti kiinnostaa, jää siihen. Mutta toisaalta siinä on sekin asia, että sit on niitä, ketä tavallaan saa enemmän sitä potkua myös vihaseurata, koska vihaseuraaminen on siis ihan oikea asia. Ja myös sellainen parasosiaalinen, melkeinpä obsessiivinen seuraaminen. Eli mitä enemmän sä kerrot itsestä, niin sä myös annat niille ihmisryhmille enemmän tavallaan motivaation aihetta tai motivaatio seurata sua. Eli tavallaan sä saat ne oikeimmat ihmiset siihen, ketä oikeasti kiinnostaa sit se, kuka sä oikeasti oot. Mutta sä saat myös ne ihmiset siihen, ketkä on joko tosi tavallaan negatiivisesti obsessoituneita sun suhteen. Ja sit muuten vaan jotenkin sellaisia parasosiaalisia suhteita, koska sä kerrot kaiken, joten joku voi kuvitella, että se on mun bestis, kun mä tiedän sit kaiken. Nope. Mä oon täällä olemassa sellainen tavallaan vertaistuki, mut silleen mä en oo kenenkään henkilökohtainen vertaistuki. Mä oon kaikkien yleinen vertaistuki. Joo, sanotaan vaikka näin. Moi. Mä tulin tähän vielä nopea disclaimer editissä sen, että tästä tulee siis 3-osainen sarja. Ja ne 2 ekaa osaa on nämä pääkysymykset ja se vika-osa on ne sivukysymykset. Ja näistä tulee kaikista varmaan about yhtä pitkät, jotkut 20 plus minuuttia pitkät videot. Ja mä julkaisen nää nyt seuraavan 3 viikon aikana, eli tää viikko plus 2 muuta viikkoa. Mä en tiedä, teekö mä mitään joulukalenteria, mutta varsinkin kun mulla on toi muutto ja kaikkea muuta tässä joulukuussa, mutta mä teen varmastikin jouluaiheisia videoita ja enemmän spessuvideoita, koska mä muutan, joten mä teen varmaan muuttoblogia tai jotain uuden kämpän esittelyä ja tämmöstä. Mutta mulla on tosi paljon dediksiä tulossa ja mä yritän pitää 2 ja
2-3, mutta ehkä toivottavasti 2 videoa viikossa. Mä kerron sit jos tää muuttuu, mutta mä nyt tulin vaan sanoa, että mulla on ainakin tää materiaali kuvattu ja näitä tulee nyt seuraavan tänne plus 2 viikon ajan näitä Q&A-videoita